adventtia! Eli nyt on ilmeisesti toinen adventti, mutta meidän kalenterin aikainen eka adventti. Joo. Mitä adventit muuten on? Ei puhuta nyt siitä. En minä tiedä, mutta adventti on aina kumminkin tärkeä joulun alla päivä. Tärkeä päivä. Sunnuntai, pyhä päivä. Sytytetään kynttilä. Kynttilät sytytetään, voisi kyllä sytyttää melkein kohta, mutta tälleen adventtikunniaksi mä pyysin, että sä preppaisit meille vähän jotain kivaa jouluisaa naposteltavaa, koska eihän nyt saisi juoda, jos ei syö. Niinpä. Suomessa ei tämmöistä tapaa oikein tullut, mutta mitä sä oot meille prepannut? No kuulet, Erkki, minulla onkin täällä aromipesä! Ja ei mikä tahansa aromipesä, vaan tää on yhtenä vuonna lanseerattu joulupesä. Joulupesä? Koska se on punainen. Minä olen hyvin iso aromipesä-fani. Pidin aromipesä-accounttia myös semmoista. Missä jaoin reseptejä, joo. Siistiä. Se meni vaan tauolle, koska meillä oli hirveästi aikaa. Niin. No kuitenkin, täällä meillä on aromipesästä. Mitäs sä oot siellä muhitellut yö yli? Mitenkään sä saat sen sieltä pois? Ehkä mietitty ihan loppuun asti tätä. Niin, tätä mäpäs kaatelen tässä olutta sillä aikaa, kun saatat sen pois. Kerro vähän meidän oluesta. Mikäs meidän olut tälle päivälle onkaan? Pakko sanoa, että te siellä jo varmaan nyt näitte, että tämä kaivettiin tuota kalenterista esiin. Hyvää 5. päivää vaan kaikille. Nyt mä voin sanoa, että mä veikkaan, että meidän olut ei sovi tähän ruokaan, jos me saadaan se ruoka sieltä aromipesästä pois. Voi kun me syövät tää aromipesästä. Voidaan syödä. Siis täällä me pistetään... Tänään ruokana meillä on porkkalaa, eli porkkala, mikä on tämmöinen niin kuin feikkilohta, eli porkkanaa, joka laitetaan merisuolan tai tämmöisen karkean merisuolan kanssa uuniin tunniksi 200 astetta, ja sitten se laitetaan yö yli semmoiseen marinaadiin, jossa on savuaromiöljyä ja valkoviinietikkaa muistaakseni laitoin, mutta me laitettiin lautanen tänne. Se on nyt siellä. Se on siellä muhinut niin pitkään, että se ei oikein, se on yhtä nyt aromipesän kanssa. Se on ottanut itse paljon flavoreita siellä, mutta tämmöistä minä olen preppaillut. Ei meille. Juma, siis mä olen syönyt muutaman kerran porkkalaa ja se on kyllä hyvää. Minä otetaan taas täältä. Sitten täällä on myös lemon. Kyllä. Voi vähän squeezea tuohon päälle, tolleen niin kuin finglishillä. On tilliä. On ansainnut. Mikä se leipä meillä on tässä? Se oli joku tämmöinen maalaisleipä tai joku tämmöinen makee. Tuoksuu ihan lohelle. Ah. Yksi haukku kaikki niitä säännöt. Ei edes osunut. Onko hapoka? Mutta tämä on tosi hyvää porkkalaa. Mä olen sen kaksi kertaa tämmöisen porkkalaa. Ekan kerran se oli ihan hirveätä. Tokan kerran se oli tosi hyvää. Ja tämä on tosi hyvää. Se eka oli vähän pelottava. Mutta on kyllä joo hapokas. On hapokas, joo. Mie luulen, että mie laitan vähän liikaa sen valkoviinietikkaa, koska kun mie kokkaan, niin mie ohjeissa on silleen yksi teelusikko, niin mie on silleen, no. Mutta siis ihanaa, että tuodaan tätä syömis- ja juomiskulttuuria vähän. Mm. Vaikka voin sanoa nyt, että tosiaan oluthan meillä tänään on Morgan Dagensin tekemä Deadhead. Vadelma, salmiakki, Candy Weisse, niin voin kuvitella, että ehkä vähiten hyvä paritus tälle ruoalle todennäköisesti, mutta en tiedä, kun kokeile. Niin. Se voi yllättää. Pitäisikö koitella ihan kuule vaan, että onko se ruokajuoma ruokaa, vai onko se juoma ruokajuoma? Eikö se ole juoma ruokajuoma? Juoma ruoka, ruokajuoma, no. Ruoka, juoma. Joo, no. Ruokajuoma. Ruoka, ruoka. Mm. Aina kippis unohtunut. Vitsi, miten me aina unohdetaan tuo? Mutta tämä ei ole kyllä niin vahva makuinen onneksi, kun mä muistan. Mä oon tosi eri maasta, mutta ne clashaa silti vähemmän kuin mä luulin. Savu katoo. Ja sit oluista tulee vähän, salmiakki tulee paljon. Niin muuta tulee. Ui, sen jälkeen. Eka kuikaa mä saan enemmän paremmin ennen kuin salmiakkiin, mutta nyt se on salmiakkiin. No, aika jännä, miten se vaihtuu noin vahvasti. Ja niin spesifisti vielä tolleen. Jep. Wow, tää on kyllä ruoka ja juoma. Jep. Paritus. Se on kyllä aina hauskaa. Se on hauskaa ja siinä oppii kyllä paljon. Oletko juonut tätä Deadheadia aikaisin? Olen. Parikin kertaa jo itse asiassa. Tämä on kyllä semmoinen, että... Tämä on sen toisen vadelmasalmiakin kanssa semmoinen hyvä tuote. Sen suomalaisen vaihtoehdon kanssa, joka on tosi hyvää myös. Mutta tämä on samanlainen, mutta erilainen.
Ja tota, Joonas, joka tätä tekee tuolla Ruotsissa, niin on yksi mun lempihahmoja ollut maailmassa. Hahmoja. Se on niin herttainen ja söpö. Hahmo. Se on niin jotenkin semmoinen, se on niin tykättävä. Kaikki rakastaa Joonasta. No ne on ihan niin, nämä myös nämä slimmikännit. Niin on, slimmikännit. Slimmikännit. Onko se jotain Espoota? Kevyelle humalalle. Niin, siellä kuittanut. Nämä on kyllä tosi siistejä. Nämä on kyllä tosi siistejä, täytyy sanoa. Olen tykännyt kyllä heidän oluista. Missä tilanteessa joisit tällaista olutta? Tämä on tämmöinen vähän pienempi tölkki. Silloin kun olisin lapsen vahtina ja sit lapset syö karkkia tai sit se miun karkki. Mulle taas semmoinen, kun joku mulle tulee sanomaan, että en juo olutta. Ahaa. Sitten mä kaivan tämän jääkaapista ja siihen silleen, että no maista ees tätä. Ja todennäköisesti sen jälkeen se vähän edes muuttaisi mielipidettä. Todennäköisesti se vastaisi silleen, että no ei tää ole niin pahaa kuin ollut yleensä. Vaikka se tykkääskin siitä, mutta se on niin iso kynnys. Jep. Toi on kyllä justiin tuttuja makuja, niin sitten se maistuu hyvältä. Kiva tämmönen sunnuntai-bisse. On. Ja ihanaa safkaa, kiitos. Ei kuule, hauskaa tehdä ruokaa. Miten niin kuin tosi paljon ruokaa? Niin joudutaanko me nyt viikko odottaa seuraavaa ruokaa? Se on ei, nälkäviikko edessä. Ei välttämättä joudutakaan, koska tossahan on juhlapäiviä vielä edessä. Totta. Eli huomenna on vapaa päivä meillä kaikilla, koska on itsenäisyyspäivä, joten nähdään silloin. Juhlistetaan vähän Suomea. Huomiseen. Ihanaa päivän jatkoa ja nähdään huomenna. Heippa!